Nyt en osaa sanoa, Tirppa. Nyt en osaa sanoa. Vitsikö oli Kari kympit. Perkele. Älä vaan jätä tähän. Paljon meillä on averat. Ai vitsikö se sieltä ehottelee. Sitä 13. Rautanaama. Hyi, kun olisit kympit ottanut rautanaamalla, olisi ollut 1 000 000. Onko skaalaus huono? Kun se on joo, sori, se on muuttunut. Se on kato pudilla muuttunut, niin on pahoillani. Voi vittu, tää menee huonoksi tää skaalaus. Näin. No mun pitää muuttaa, se on vähän tönkkö nyt, mutta no ei voi minkään. Noniin, 208. Big Bamboo seuraava. Joo, ei siinä siis. Joo, ymmärrän kyllä siis. Se on muuttunut, niin ei sille voi minkään. Pidetään tämä 7. Yritän vetää kyllä profiitille. Tän jälkeen meillä sitten näkyy tuo... Nää on tärkeitä. Hyvä. Heti, vitsi jos kivaa kun antais heti yhden, mutta ei niin pimi... 2, ei haittaa. Hyvä, hyvä. 4 spinniä, okei. Jatka vaan noitten bonussymboloiden antamista. Ei haittais yhtään. Joo Tiina, mie kuulin siitä. Onnea niistä. Tuo oli hyvä. Spinni plus 4 spinni. Eikö, eihän se annakko spinnin, joo, sori. Perkele. Ei anto se senkin, okei. Tuli 3 spinniä. Vittu, please. Anna vielä 1 nopea. Anna nopeaa vielä 1. Älä jätä please tähän sitten. No, kävis. Nyt nämä olisi kaikki muuten noita sinisiä. Pistä peli jännäksi, joo. Pistä peli jännäksi. Pistä peli jännäksi. Hyvä. Hyvä bonus, hyvä bonus. Helvetin hyvä bonus. Nyt tarvis nopeaa se 1 symboli. Tärkeä. Voi luojako se uskaltais vielä kerran elämässä antaa. Voi luojako uskaltais kerran antaa kolikot. Onko tuo napsu? Hyvä napsu, hyvä bonus. Mene sekaisin. Hyi saatana koist. No kyllä me otetaan. Todella hyvä. 726. Helvetin hyvä bonus. Helvetin hyvä bonus. Hyvä me. Tärkeä. Ei paska paha. Ei todellakaan. Vittu tää on.
Tuo on ärsyttävää, että se ei kumita, että se jatkuu tuosta tuo homma. Motor Mannerheim, yeah. 3 skatteria. Vuorosta koira mä saan. Tirppa, joo. Hyvä. Jatkumoa. Jatkuuko vielä? No, kolmeksi skatteriksi aika hyvä. Joo, ei mitään, hei. Ei mitään kuule. Perkele. On hyvä tästä jo, on. 190. Morjesta Ripuli. Moro. Mattoa pildaa, mutta tarvis api tai noita skattereitahan me tarvittais helvetisti. No, tärkeä ehkä. Tärkeä. Mattoa pildaa, mutta skatteria tarvis. Joo. Ei häppänä, mutta Satsuma. Have to take it. Sitten alkaakin muun rinsessä rytkytys. Jostakin tarvittais sitten reet. Mielellään vaikka monesta pelistä. Peissi ei pitäisi olla paska paha ainakaan. Tää on muuten 3. Tää oli ainut. Vaikuttaa hyvältä tämä. Just. Tekee pahaa verkelle. Tekee tosi pahaa verkelle. No nää on näitä. On tää perseestä tää homma. On tää vitun perseestä tää homma. Sorry. Motor Mannerheim, yeah. Mannerheim. Missä kaikki tuohat mimmitikki. Odosta Sepi. Olisiko tästä eka ree? Pari vetoa ois. Ei vetoi. Voi vittu mies sano. Tekee todella paskaa verkelle, todella paskaa. Missä kaikki? No, pelataan. Meni plussalle jo kuulemma. Ai vittu. Kerroin on tosi paha.
Kerroin on tosi paha, mutta toivotaan, että vois vaikka jotakin seota. Ei olis kaikki tämmösiä, Jooko. Ihan oikeasti. Vittu mitä paskaa. Joo. Joo, ei nää nyt oikein nämäkään. Tää on vielä niin vaarallinen tämäkin peli, että huhhuh. No, mutta tää on semmonen peli, mikä voi myös seota. Toivotaan onnistumisia laukauksessa. Vittu. On jotenkin niin pahan näköistä koko ajan, että oikein pahaa tekee. Saatana, kun ei ainutta... Neljä saatiin näitä ja ei ainuttakaan reet. Ei ainuttakaan reet. Silloin tilanne on aika paha. Voi. Voi mettäisiään, sanooko Mik. No, on tässä vielä muutama peli jäljellä. Tosi muutama. Nyt tarvis ainakin reen. Pöll. Hyi ristus oikeasti. Vitsi mitä ponaareita. Play and go all I have to say. Justi. Pikkusen liian kovaa luottoja kyllä Zeuksen. Saapi ottaa, jos on vapaata. Voisiko? Ei. Nyt siellä on tietenkin ykkös. Tää säkkiä päässä tuohon vielä seuraa. 3. Okei. Onko outo skripti? Tästäkö olisi vielä päässyt seuraavaan vaiheeseen, sitten voisi jotakin maksella. Tekee perinteiset yhden päähän. Mutta tästä pelistä kyllä niin tosi hyvä. Tosi hyvä. 4. Halaventaa vähäs. Olisiko niin pöliä päivä, että vittu pitkästä aikaa Zeus vs Hades. Muutama toloppu. 2-3, 1-2. Ei oo nyt osunut mitään isompaa. Vasta pitkästä aikaa aloin nyt pelaamaankin. Niin tuli vain. Tää oli niinkö... Niin tää on Lucky Lady, eikö oo? Niin
Niin se taisi olla. Ei häppänyt. Ei häppänyt valitettavasti. Se olisi vähän saada seuraava. Olisiko niin pöliä päivä? Vitsi, että olisi kyllä upea. Long time no see. Kyllä minä yhden oston tai jostakin ja sitten kässautta. Otan Folsom Prison. Kyllä niin huono peli, että... Tai no vaikea, mutta hyvä peli, mutta vaikea. On se aina tietenkin ollut. Vähän liian myöhässä. Voi perkele. Ihan... Ei Average niinkö pahalta näyttänyt, mutta